Kato, nyt tulee perässä hauki. Oi, oi, oi. Nyt lähdetään... purkka pois suusta. Hyvä purkka, eltä roskii sitä syvään kohta. Nyt lähdetään etsiin Kiiminkiöltä uusia kalapaikkoja. Eli mä oon käynyt haukia kalastaa vuosien aikana. Sanotaanko Pyhäjoelta Tornionjoelle. Melkein joka joella, paitsi sitten Iijoella en ole koskaan käynyt, enkä Simojoella. Mutta aika monella joella on käynyt ja nyt kevään aikanakin on kiertänyt eri jokia jonkun verran. Ja lähdetään katsomaan, että löytyisikö Kiiminkiöltä haukipaikkaa. Tässä nyt on tämmönen syvempi monttu tässä alueella. Siinä on Ämmön nokka tuossa. Googlettamalla löytyy. Mutta tämä monttualue tässä on semmonen, että syksyllä, mä oon tästä tehnyt videotakin joskus, ja syksyllä tähän tulee ahvenet, tässä on syvä vesi ja tuolta tulee ahvenparvet tähän ja sitten tässä on lahanaparvia ja oma jonkun haukikin tästä saanut. Ja sitten tuossa on tommosia väyliä, no ei nyt näy tietenkään kuvaansa, mutta tuosta metästä menee läpi tuonne, siellä on Vahtolanlahti tuolla takana. Siellä voisi olla haukipaikkaa, tässä kutupaikkaa. Eli jos kalat käy siellä kutemassa, niin voisi ajatella, että ne tulee siellä sitten tähän joen puolelle ja saattaa pyörähtää, että se jää syömässä. Tässä kuitenkin kalaa liikkuu. Sitten mä oon tuolla ylempänä käynyt, kesällä on koskikalassa käynyt ja keväällähän taimenia nousee norssien perässä vähän joka jokkeen. Sanotaanko, että norssit nousee joka jokkeen ja niiden perässä tulee ne kalat, mitä siellä on, eli saattaa olla kuhia ja taiminenkin. Mä jostakin netistä luin, että joku on kuhankin saanut tästä. Ja se nyt on ihan mahdollista, että sitäkin voi tulla. Keväällä kaikenlaista kalaa. Nyt on toukokuun loppupuoli, 21. päivä. Kova tuuli käy mereltä. Ja silloin kun... Mikä se piippaa? Ei ole kepsi päällä tuossa luotaimessa ollenkaan. Mutta silloin kun tuosta mereltä on käynyt kova tuuli tähän joelle, niin ainakin syksyllä tää on ollut hyvä syönti ollut tässä. Yksi kesä mä sain kesän suurimman ahvenen tästä. Siinä näkyy tuo väylämerkki, missä on keltainen tommonen keskellä tommonen. Kelluntarenkaalla menin tässä ja se nousee tuo penkan reuna jossakin ennen väylämerkkiä tai jossakin niillä kohdin se nousee semmonen matala ja se nousee tuonne matalaksi. Tai siis tässä on syvä, tuolla on matala, vaikka on väylä, niin se on matalempaa tuolla puolella. Niin se nousee ja mä menin tuon penkan reunaan ja jikasin. Siitä tuli, oliko se 38 senttinen. Se oli sillä kesällä minun isoin ahven ja siitä on varmaan pari vuotta aikaa. Kudun jälkeen ahvenia tulee. Tästä voi saada kallaa ja mulla on itse asiassa ahvevehkeetkin mukana. Tietenkin haukivehkeet. Katsotaan mitä saahan ja mitä nyt. No, lähdetään yrittämään. Nyt jatketaan kalastusta. Aion makua vielä tässä purkassa. 3 jenkkiä laitoin, ei raski heittää poiskaan ja on hyvä. Äkkiä vielä sen verran sanon tähän monttuun, mikä tässä on. Niin tuossa on ranta ihan vieressä. Syksyllä ainakin tuosta rannasta voit heittää tähän monttuun jikiä. Ja itse asiassa mä oon luotellut tämän alueen, tehnyt kartan tästä, niin tässä on syvä alue. Tässä kohdalla missä minä oon, se madaltuu. Mutta tuossa vähän matkan päässä menee taas syväksi ja se semmonen syvä uoma menee läheltä tuosta rantaa. Eli sä voit syksyllä ainakin tuosta rannasta, kun heität jikiä tänne päin, niin sä voit ikata tätä aluetta ja käydä sen läpi ihan tuonne nokalle asti melkein. Siinä tulee yksi mökki tuossa, että mökkirantoja nyt ei kannata kiertää tai kävellä niiden läpi. Mutta tää alue on semmonen, että tässä vähän virta pyörähtää ja se on aina kalapaikan merkki. Lähdetään kokeilemaan ja katsomaan, että olisiko sielläkin kaloja. Tutkitaan ja selvitellään. Näin se lähtee, kun tässä iltakalassa ollaan. Kello on 5:30 ja meillä nyt on hyvästi aikaa. Aurinko on tuolla noussut korkealla tai siis ei ole vielä laskenut alas. Joo, jatketaan. Kato, tuliko sieltä haukitärppi? Ai että. Täällä on tämmönen lahenpoukama, kun tulee tuolta jokia alaspäin. Mä katson, no tuo näyttää kyllä kalapaikalta. Olikohan tää 3. heitto, niin nappas kiinni. Missä mun työkalu? Tuolla. Ei oo kaikkein suuri hauki, mutta kalaa kuitenkin. Se otti ihan läheltä tuolta rantaa. Tässä on aika vähän vettä. Varmaan aika lämmin tuo vesi tuossa rannassa, kun aurinko paistaa siihen. Kato, nyt tulee perässä hauki. Oi, oi, oi. Täällähän on kuule kaloja.
Nämä on syönnillä nämä kalat täällä. Se oli hauska, kun näkyy perässä tommonen aalto tuli. Kato sieltä. Täällä siinä ei paljon ole vettä. Mä laitan ankkurin tämän nyt. Koto, sieltä tuli hirveät aallot. Oliko siellä iso hauki? Oho, se irtos. Sieltähän tuli isot tommoset, kato. Siellä näkyy tommosia tummia alueita tuolla. Sieltä lähti joku vähän isompi hauki. Heitän tuon. Ajelin tähän äsken. Tuossa väylällä oli kovaa tuuli, ettei ottaa takkia päällä. Nyt on ihan tyyntä, aurinko paistaa. Tätä takki pois. Mäpä kokeilin tuommoisella jikillä. Ihan sen takia, että voidaan kalastaa vielä hittaampaa. Eli heitellään ihan tämmöistä normijikiä. Siinä on tommonen pieni peruke. Tavallisella avokelavalla. Eli kannattaa tämmöisessä matalassa heittää ja heti kun se osuu veden pintaan, niin lähtee kelaamaan, niin silloin se ei sukella yhtään. Ja sitten kun se ei sukella, niin se ei jää pohjaan. Eli jokainen heitto on sellainen hyvä heitto. Ei tule turhia heittoja. Joka heitolla kalaa, eikö uistin ui oikein tuolla. Monesti jos heittää vähän vääränlaisella, että se on koko ajan pohjassa. Jos on vaikka liian raskas ikipää. Mulla on 5-grammanen nuppi tuossa nyt. Eli ei kannata turhan raskasta laittaa, koska sitten se on koko ajan pohjassa ja sitten ei saa kaloja. Tää on just tämmönen kutulahti, ne käy kutemassa täällä ja sen jälkeen ne alkaa syömään, ne tästä painuu tuonne joelle ja itse asiassa me ollaan aika lähellä merta, ollaan tässä jo. Saattaa mennä tuohon joelle tai sitten merelle syömään. Eikö tällä tule kaloja? Pitääkö meidän heittää oikeasti jerkkiä? No, heitetään jerkkiä. Kokeillaan nyt vähän eri värissä taas. Tää on vaan niin matala tästä, että heti ottaa pohjaan kiinni. Nää ei ole hyviä heittoja tämmöiset. Näitä ei kannattaisi heittää ollenkaan. Mennään ulospäin tätä lahtia. Tuonne vähän ulommaksi. Jos täällä perällä on jo niin matalaa, niin voi olla, että ne isommatkin kalat on tuossa ulompana, jos täällä on isompia kaloja. Mut sen mä sanon, että äläkää kertoko kellekään. Mutta varsinkin syksyllä, kun tähän lahteen pukkaa vettä, tai merivesi nousee, tämä lahti voi olla tosi hyvä haukipaikka, koska on olemassa yksi toinen lahti, mikä on, no voisi sanoa, tämä on sen kopio tai se on tämän kopio. Ja sieltä mä oon saanut muun ennätyshauen. Myöskin Siikajokisuulla on tämmönen lahti ja kyllä meillä haukipaikkoja täällä riittää. Se on vaan semmonen, että ei aina kerkeä joka paikkaan, kun kausi on päällä. Pitäisi kalastaa melkein toukokuun alusta sinne jäitten tuloon. No jäitten lähöstä jäitten tuloon. Olla kalassa 247. Mutta ei oikein kerkiä. Se on kuitenkin vähän muutakin elämää, mutta kyllähän se täällä kalalla niin ihmisen on kaikkein paras olla kuitenkin. Täällä menee matalaksi. Siinä se yksi hauki kävi nyt. Se 2-3 kertaa yrittää, mutta ei se nyt varmaan enää ota tähän, kun se on jo niin monesti ottanut ja ei tullut. Hauska, kun täällä on kirkas tää vesi. Näkyvyys pohjaan asti. Ei siinä ole vettä, varmaan puoli metriä, mutta tuolla ulompana tuo ihan sekaisin tuo vesi. Mut silti on näkyvyys pohjaan asti. Tää on kyllä helppo kalastaa rannaltakin, tää on niin matala tää alue, että kato otti. Ei ole kuin pohja. En tiedä, olikohan tämä Pappilanlahti nimeltä. Taisi olla. Kartoista löytyy Pappilanlahti. Se Vahtolanlahti on tuolla niinku toisella puolella ja sielläkin voisi olla haukisyönnillä, jos tässäkin on. Katsotaan, heitäänkö me sinne tänään mennä ollenkaan, jos me tästä aletaan löytää kaloja. Ei tarvitse lähteä sinne asti.
Kato, sieltä nappas. Tuolta otti kala. Siellä on kalastajia tuolla toisella puolella. Eli kolme tyyppiä ainakin näkyy tuolla. Kyllä se on hauki tämäkin kala, vaikka se ei ole ihan kauhean iso, mutta kala se on tuokin. Nyt näyttää, että merivesi on jopa vähän matalalla täällä. Normaalisti tässä siis on vähän enemmän vettä, mutta tuolla näkyy tämmöistä mutaa rannikkoa, niin silloin voi päätellä, että normaalisti tässä on enemmän vettä. Ja tietenkin aika lähellä merta ollaan, että merivesi vaikuttaa tähän enemmän kuin joki. Pohja. Tuossa kävi uistimen takana pyörähtään kala. Saadaan vähän hittaampaa. Tuli semmoset pyörteet tuohon pintaan. Oi. Siinä olikin haukia lähellä veneitä. Joku kala siinä oli, kävi pyörähtämään. Mennäänpä nyt ihan tuohon laheen suulle. Täällä alkaa taas tuulemaan. Tuolla oli lämmin tuolla takana ja nyt pitää kyllä laittaa taas takkia päälle. Aurinko alkaa laskea pikkuhiljaa, kello on 8:30 nyt. Mä aloitan lähteen kotiin päin. Mä en tiedä oikein, että mihin me seuraavaksi mennäs kalalle. Ei nyt löytynyt kalaa ihan niin kuin mitä mä ajattelin. Se on jännä tuo lahti, mikä tuossa on. Se mistä mä oon sen ennätyshauveen saanut 9, oliko se nyt 8 vai 9, mutta se oli oliko se 9,8 vai 9,9, mä en itekään muista sitä enää. Mut siinä on pari vuotta aikaa, se oli syyskuun puolivälissä. Semmoiset ensimmäiset syysmyrskyt, niin silloin kun ne iskee tai tulee päälle ja sitten kun ne alkaa laantua, vielä on vähän semmonen kylmä keli, vilipunen keli, niin silloin jos merivesi nousee, niin silloin isot hauet tulee lähelle rantoja. Ja sittenhän tuossa on tosi paljon tämmöistä heinikkoa ja matalaa. Sieltä varmasti löytyisi tuolta paikkoja. Siinä oli kalastajakin, oli tällä puolella äsken. Ja sitten tuolla puolella oli kalastaja. Niin kyllä tässä porukkaa niin pyörii pitkin rantoja. Ja sitten tässä on lahdenpoukama, mikä näytti haukipaikalta. Mä tiedän, onkohan mä joskus siinä. Itse asiassa olen mä kerran käynyt kalassa siinä joskus tosi monta vuotta sitten. Mä en muista, tuliko sitä kaloja sitten. Mutta se on semmonen aika matala ja varmasti kutulahti ja siinä ne kalat sitten pyörii. Ja sitten kai ne lähtee sitten taas syömään johonkin. Tää oli tämmönen iltapisto tänne. Mä en ole noita lahtia koskaan liveen kanssa käynyt kattoo. Mä ajattelin, että mä käyn nyt sen takia kattoo, että jos siellä keskellä lahtia olisi semmonen syvempi alue, niin sieltä voisi löytyä sitten jotakin isompaa haukia, mutta ei sillä nyt ollut. Aina pitää välillä kuitenkin käydä etsiä vähän uusiakin paikkoja, että sitä ei koskaan tiedä, mistä ne kalat sitten löytyy, mutta tuolla on kyllä hyvännäköistä paikkaa paljon tuolla. Lähdetään ensi kerralla käymään mahdollisesti Oulujoella, tai mä lähden sinne jo huomenna. Sieltä saattaisi tulla jotakin kirkkaampaa kalaa, jopa taimenia. Koetaan löytää niitä isoja haukipaikkoja. Mulla on se 10 kalaa saamatta, mutta en minä vaan tiedä, että miksi se kiertää minua koko ajan. Tai ei se kierrä. Muuten se olisi niinku hai kiertäisi tuolla ja ei se ole haiko, se on hauki. Joo, tässä alkaa pikkuhiljaa naurattaa, kun pari vuotta kalastellut ja istunut veneessä ja ollut niin jumissa. Ja no se johtuu istumisesta kyllä, mutta ei veneessä, vaan kaikki pilkillä ja tietokoneella ja veneessä istumiset, niin on ukko mennyt huonoon kuntoon, mutta nyt alkaa löytyä jutuja. Näin tämmöisiä keveitä haukotuksiakaan minulla ei ole tullut liki pari vuoteen, niin
jos aiheesta kiinnostaa kuulla joskus lisää, niin puhutaan joskus. Mutta tämä kalastus ei ole kovin terveellinen laji. Istuminen tappaa muutenkin, mutta varsinkin jos istut pilkillä ja veneessä, niin siinä käy huonosti. Mä lähden ajeleen kotia päin tästä. Tein tuohon keskelle tämmöisen laatikon. Siitä tulee jossakin vaiheessa video, koska se on lähinnä sellainen vinkkivideo, miten voidaan joonboattia modata. Niin ajattelin, että tehdään siitä sitten oma video ja laitan sen YouTubeen jossakin vaiheessa. Mutta näin. Löydettiin vähän kaloja. Ei mikään super yllättävä saalis, pikkuhaukia tuolla, mutta siinä se yksi hauki, mikä jätti vähän isommat jäljet siihen, isommat pyörtet, niin se olisi voinut olla paremman kokoinen, mutta en usko, että mikään metrin kala kuitenkaan ihan. Mutta kyllähän nekin jossakin käy kutemassa tuolla, että se täytyy sitten löytää. Ja palataan ensi kerralla seuraavilla videoilla. Kiitoksia, moi moi!